Tervehdys Verkestä, mun nimi on Tero. Mä oon Leena. Ja mä oon Heikki. Tänään on 23. päivä huhtikuuta ja me ollaan nyt Verkessä tehty viimeiset kuukaudet ja viimeiset viikot kyselyä. Ja se kysely on osoitettu kaikille kunnissa ja järjestöissä nuorten kanssa toimiville henkilöille. Eli jos kuulut tähän ryhmään, niin sulla pitäisi olla nytten sähköpostissa kysely, johon voit aloittaa vastaamisen tänään ja sen olisi 2 viikkoa aikaa vastata. Tällä kyselyllä me halutaan selvittää sitä, että miten nettiä hyödynnetään nuorille suunnatustyössä ja nuorisotyössä ympäri Suomea. Me halutaan myös selvittää sitä, että minkälaisia osaamis- ja resurssitarpeita tähän työmuotoon liittyy. Jos sulla jostain syystä ei ole tullut tätä kyselyä, niin laita ihmeessä sähköpostia. Sä voit laittaa mulle osoitteeseen heikki.lauha@verke.org. Tai jos sulla tulee jotain kysyttävää muuten tästä kyselystä. Me pyritään julkaisemaan kesäkuun alussa jo alustavia tuloksia ja hyödyntää sitten syksyn koulutuksessa näitä tietoja. Vastaa.